Jahas. Tämähän on suljettuna kesällä. Täällä on hiljaista, kun huopa tuossa tehtaan. Pimeetä on. Mikäs täällä on? Mol. Internet ja sähköposti, ohjelmistot. Huippuvalmennustakin löytyy. Kyllä, kyllä. Hiljasto. Tuossa tehtaalla. Tää on tämmönen, täällä oli ennemmin pizzeria tässä paikassa. Tässä täällä nyt. On täällä hissikin. Pitäisköhän täältä mennä hissillä? Jaksaskohan sitä? Onks tää ihan vaan yksityisten käytössä vai kaikkien käytössä? 1000 kiloa. Jaa. Kyllä täällä varmaan pääsee kakkoseen. Kokeillaanpa. Joo, kyllä tää kakkoseen menee. Tällään hiljalle ja pyörii. Näin hyvin pyörii kakkoseen. Tää on kakkoskerras, täällä on parturi. Parturi ja tässä oli ennemmin pizzeria silloin joskus. Nyt tossa ei oo kyllä mitään, onkohan se lukossa. On sekin lukossa, juu. Tää on tää kakkoskerros täältä. Tässä se pizzeria oli. Siellä on vielä... Siihen saisi pizzerian perustettua, jos vaan haluaisi. Siinä on vielä ihan valmiit pizzerian kyltitkin. Kyllä täällä hiljasta on. Jaa, täällähän se vaske on. Vaske on, oi täällä, niin joo tietysti. Tää on aika hiljaista täällä paikassa. Mikä kotihoitoyksikkö? TE-keskus on täällä. Sitten täällä on jotain. Työ- ja elinkeinotoimisto. Tulostettu. Mikäs täällä on? Varatie. Joo. Semmosia. Kai me lähdetään täältä hiljaisuudesta pois.